No niin, hellopa hello. Kuule, tästä pitkästä aikaa Puttitukka Rekkamies on uuden videon haasteen edessä. Ja kaljupäisenä melkein. No, kaljupäisenä melkein, joo. Ja mehän ollaan käytetty aikaisemmin sanontaa sijaiskärsiä, mutta sehän on ihan niin kuin väärä sanonta. Niin. Eikö se ole kanssakärsiä? Kanssakärsiä on nyt tässä. Ja hän on kuka? Siiruski. Joo, Siiruski on täällä kanssakärsijänä sitten. Ja tää on vähän sellainen juttu meillä, että tänne ei kannata vieraaksi tulla, koska tulee himo sitten lähteä tähän kanssakärsijän rooliin. Se on aina paljon mahdollista. Jännittääkö Siiruskia? No vähän joo. Mikä? No se kun ei tiedä yhtään mitä on tulossa. Niitä taivasvarjille, mitä tätä tulee. No kyllä tiedätte mitä se on. Ja tää on nyt sellainen video, että Putti on tämän tehnyt eri kärsijän kanssa aikaisemmin. Kyllä. Ja ootko jopa niin kuin yksinkin tehnyt sitten. Mutta nyt sitten tarjotaan tätä samaa syötävää sitten sellaiselle, joka ei ole omien sanojensa mukaan koskaan sitä maistanut. Minäpäs haen nuo perintökalleuteni, mistä tämä herkku sitten löytyy. Ottakaa hetki. Hetki pieni. Täältä kuuluu tassujen rapsutusta, kun täällä on pikkusia koiria sitten. Ei ole enää se sama koira, mikä on ollut näissä meidän aikaisemmissa videoissa. Hänen elämän taival niin kuin loppu, mutta täällä on Siiruskin koirat. Niin tästä pannaanpa no kun se on sulle niin tuttu juttu, niin pannaan sulle toi, missä on vähempi, ja pannaan sulle mikä on enempi. Näyttääks miten houkuttelevalta? No. Sievä se on väristä. On. Tää on vähän Ihan on tämmöistä vihreitä. Tää on vähän niinku... Haistele ekana. Mille tämä haisee? No, millä se haisee? Haiseeko jollekin? Haisee. Oho. Tuoksuu vai haissoo? Miten se on? Joo, haisoo. Joku rasva. Okei. No niin, siitä lusikallinen nyt ainakin pitää ottaa sitten. Lusika. Kaksi. Niin kato, se ottaa jo, ota samalla kuin tuokin sitten. Otat vielä jäi kökkö tonne. No tuolla oli vähempi. No, niinku... Niin, no joo, totta kai. Pitääkö ottaa koko lusikka? Ota, mutta vähän aikaa sulla ei ole sitä hauskaa. Joo. Siis pitää syödä tämän koko lusikka. Joo. Sulla ei ole puolet. Onhan mulla yhtä paljon. No ota siitä toisen lusikasta vähän sitten, jos on niin vaikeaa. No minä otan, mulla on kato täällä vielä, niin minä voin nämä sitten ottaa, jos tarvitaan. No niin, selostamalla se asia ei kummene. Siis koko lusikka pitää ottaa. Kyllä. No niin, ja lähtee nyt. Nyt. Pitää olla nielassa. Ei ihan ole. Ei se kyllä se, jos pidät kauemmin suussa, niin vielä ihan hankala. Ihan oikeesti, huihele. Sä kun sanoit, että mitä enemmän sitä pitää suussa, niin oli pakko nielistä kaikki. Luulee polttarua. Kanssakärisellä juttu enää tule. Ei. Etkö ollut ikinä ennen maistanut? En. Ja onneksi en pitänyt kauempaa suussa. Joo, se on ihan oikeasti sitä, että pitää kauempaa. Olisi pitänyt nielasta heti. Niin. Vaan lisää, tuonko vielä? Ei. Sen verran, että kyllä silmiin vesi tuli. Hyvin selvisit. Aika hyvä. Se oli ns. Wasabia, mutta ei se aitoa wasabia ole. Se on tämmöistä niin kuin pientä jäljitelmää. Kyllä. Että ei mieleksi, ei kun mielikseen nieleksi. Ei. Että sillähän se on tarkoitettu noihin, mikä semmoinen susi. Niin. Esimerkiksi siihen. Suseihin kanssa. Kyllä se vähän korventaa mahassa ainakin, mulla tuntuu. Mulla on se polttelo tuossa. Syvään alassa vähän. Niin.
Ja siihen korvataan. Kyllä pohjois-suomalaista ja kainuulaista on sissejä näköjään. Joo. Keksitään jotain muuta hauskaa kohta. Joo. Näihin Katsotaan. kuviin. Ja tunnelmiin. Kiitos. Kiitos.